No, skanna sitten tohon ja sitten Hei, kato, moro, hei Pati Ralla, vaan kaikki DVD-friikit ympäri Suomen maa. Se on tullut aika vetää viimeinen harvinaisten DVD:den, kotimaisten harvinaisten DVD:den katsaus sitten tällä kertaa. Mutta en mä tiedä, onko tää sittenkään ihan viimeinen, koska mä ajattelin, että heitä vielä yhden jakson tästä sitten tommosia ulkolaisia DVD:itä sitten, sen tyylisiä, mikä on ehkä vähän harvinaisempia ja siis semmosia, mitä ei välttämättä Blu-rayna saa, että ehkä semmonen jakso on vielä tulossa, mutta nyt sitten katsotaan, oi, mitä DVD-matskua tässä on, mä tähän laatikkoon kerännyt sitten. Ensimmäisenä otetaan tästä tämmönen, jälleen kerran vähän lämmittelyä, tämmönen Expect No Mercy, eli virtuaalitappajat. En mä tiedä, onks tää mikään kauhean harvinainen sitten kuitenkaan. Mulla on kahta eri versioa tässä, molemmat on Men of Actionia. Tästä saa niinku tämmösen version, oranssisävyinen versio, ja sitten tämmönen Men of Action-versio, tämmönen, missä lukee täällä kyljessä Men of Action. Eli tää on tätä sarjaa, mulla on itse asiassa vaan yksi tämmönen Men of Action kylki labelillä varustettu juttu, eli tää on tää Roger Cormanin tuottama Vaikea tappa, Don the Dragon Wilson, mutta tää ei oo kyllä mikään harvinainen, mutta kuitenkin, siis harvemmin näkyy niin Men of Actionia näin yleensä ottaen, ja mä veikkaisin, että tämmönen versio, tää missä lukee suomeksi virtuaalitappajat, on harvinaisempi. Mutta niin ei tää nyt varmaan mikään kauhean arvokas sinänsä on, mutta haluaisin kuitenkin featurea tämän, koska tää on helkkari hauska elokuva. Siis tässä saa nauraa ihan kippurassa kyllä tässä. Tää taitaa olla viimeisimpiä valtion elokuvatarkastamon kokonaan kieltämiä elokuvia Suomessa. Eli 28.7.95. Finkino yritti tuoda VHS:lle tätä elokuvaa, mutta kokonaan kieltoon heilahti, eli niinkin myöhään kuin 95 vuonna sitten. Mutta DVD:lle luonnollisesti ajan hengen mukaan se tuotiin sitten leikkaamattomana joskus 2000-luvun puolella sitten. Mutta mitähän mä tähän hintaan sanoisin? No sanotaan nyt silleen, että tää on niin hyvä filmi, niin sanotaan parikymppiä hintaa sitten per pala, voisi näille sanoa sitten. Mutta sitten puhutaan vielä vähän kerran tuosta Men of Actionista, eli Amerikan Ninja 5 ja Scanboxin Men of Action-sarjaa on tässä jälleen kerran luvassa. Ja tämähän on justiin, no, Amerikan Ninja 5, eli neljäs jatkoosa sitten klassikkoelokuvalle Amerikan Ninja, joo. Tämähän on vähän niinku lasten filmi. Kuitenkin, tää on tätä Men of Action-sarjaa, ja varmasti Amerikan Ninja-perfektionistit sitten haluavat tämän sitten omaan hyllyynsä. 10 €, se on passelihinta sitten. Mutta sitten lämmittelyt on ohi ja nyt siirrytään sitten kunnon tavara isomperi. Chuck Norris, ei ole jaksoa ilman Chuck Norrista, ja tässähän on viimeinen Norris, harvinainen Norris, mitä mä haluan teille puhua. Silmä silmästä eri Eye for an Eye, Steve Carver elokuva. Olikos tää sitten 70-luvun loppupuolelta, 78 tai 79. Tää on hyvä action filmi. Tässä näyttelee Norrisin lisäksi myös itse Christopher Lee ja sitten myös toi Harold Odjo-sakata näyttelee tässä. Joo, tämä VHS-versio on leikattu sen 105 minuuttia. Sitä ei kannata katsoa ihan torsa. Mutta tää on leikkaamaton versio. Ja tästä yleensä siis, tää meni joskus, viimeksi tää taisi mennä jollain 30, mutta sitä ennen keväällä tää meni vissiin 69 € hinnalla. Joten mä voisin sanoa, että tän hinta voisi hyvinkin olla semmonen 4-50 € tälle Chuck Norrisille. Sitten Michael Winnerin tämmönen ihan jännittävä thrillerifilmi sitten, missä näyttelee Marlon Brando, eli Kauhujen yö. Ehkä tämmönen psykologinen tämmönen raastava draama, jos niin voisi sanoa. Mutta tässä on Sandrew Metronomin julkaisu, on sitten tää hieno valkokantinen julkaisu. Tätä on mennyt niinku jollain parilla 30 kyllä yleensä. Muutenkin tää Sandrew Metronomi on semmoista sarjaa, että siinä on julkaistu hyviä leffoja. Ja alkuperäinen nimi oli sitten Night Comers. Ja semmonen hauska huomio, fun fact tähän, että tässä on mulla, tää on varmaan ainoa, missä on niinku tämän promootio. Siis tämän kauppiaskopio DVD. Mä en muista, että mulla olisi mitään, mistään muusta leffasta olisi kauppiaskopioa tuolla samoissa kansissa. Että se taisi olla joku Videospace-kanavan katsojan lahjoitus tai jotain. Sieltä sit sujautin sen ton koteloihin sisään. Suosittelen kyllä oikein lämpimästi, jos ei ole filmi tuttu ollenkaan.
Ja sitten oi, Hologram Man, perkele sentä, oi vitsi, tätä on kyllä pihdannut, saakeli mä oon pihdannut tätä niin helvetisti niinku pappi pyllyänsä. En mä tiedä, ei ne varmaan sitä pihtaa. Mutta kuitenkin Hologram Man Joe Lara replay-julkaisu, eli PM Entertainmentin elokuva. Ja mun mielestä niinku heittämällä kyllä niinku sitä parasta osastoa. Siis tää on niin käsittämätön science fiction idea tässä, että tulevaisuuden vankilat ei ole mitään niinku tavallisia vankiloita, vaan ne on hologrammivankiloita. Että vaarallinen rikollinen, sitten hullu tappaja, siitä muutetaan hologrammia. Sitten se siirretään sen vankilan tietokoneelle, jossa se tekee jotain hologrammia. Hommia, mutta totta kai, koska kyseessä on PM Entertainmentin filmi, niin totta kai tämä vanki, hologrammi vanki pakenee sitten. Ja sitten tämä toinen äijä kuolee, joka metsästää sitä, se Joe Lara, niin se kuolee sitten ja sitten siitäkin muutetaan sitten hologrammi. Jotenkin tämä elokuvan tekijät ei ole niinku yhtään ymmärtänyt vissiin, että mitä oikeasti hologrammi tarkoittaa, että ei se ole mikään Terminaattori, vaan siis se on vaan niinku heijastuksella ja valolla luotu illuusio. Mutta tässä ne on niinku semmoisia superihmisiä, robotin tyylisiä, ja niiden ominaisuudet tultu olevan vähän niinku semmoisia todella hämärä olosia. Tässä ei mitään niinku sääntöjä pelkästään niinku ollenkaan missä. Evan Luria näyttelee tässä pahista. Se on yleensä näissä PM Entertainmentin filmeissä aika usein. Ja William Sandersonikin on tässä. Ja John Amos suoraan prinssille Morsianista. Tää on oikein loistava elokuva, helposti 4 tähden elokuva. Mutta valitettavasti myös tää taitaa olla kyllä harvinaisempia näitä replay-julkaisuja. Tätä mä jouduin metsästään yhtä aikaa ihan helvetin kauan. Ja muistaakseni taisin maksaa tästä joku 30, siis se oli vuosia sitten. Mutta harvemmin tätä kyllä näkyy myynnissä. Mä voisin sanoa helposti 50 tänne kyllä. Että hologrammimies kannattaa kyllä korjata talteen ihan varmasti, koska tää on fucking awesome kyllä. Niin kuin, ai että Hologram Man. Oi. Sitten, oi, vampyyrinarvet, saakeli sentään, Hammeria, MC Hammeria sen olla pitää. Tää on kai semmonen aikanaan ollut tosi harvinainen ja vaikea oli löytää tätä. Jälleen kerran Sandrew Metronomin filmi, Christopher Lee vampyyrinä ja Roivard Baker on ohjannut tän. Oikeastaan mun täytyy sanoa, että parhaimpia näitä Hammerin näitä vampyyrifilmiä, vaikka itse Christopher Lee ei tainnut olla sitä mieltä, että sehän... Oliko se niin, että tässä filmissä ei suostunut sanoa näitä repliikkejä, kun on sen mielestä niin paskoja, niin se antoi, että voi vittu, mä en sano näitä näin. Mut kuitenkin, vampyyrin arvet, niin siis, niin kuin sanon, aikaisemmin on ollut tosi vaikea löytää, mutta taisi mennä jollain peräti 30 viimeksi, mutta niin kuin nyt kun katsoi Huutonissa, niin olisiko ollut 69 oli pyynti, oli myynnissä vampyyrin arvet. Kyllä mä sanoin, että vampyyrin arvet on hyvä semmonen niin kuin 50 pieti kyllä, siis meinaan, jos halvemman löytyy, niin osta se! Sitten tietysti tarvii olla myös Ronsonia näissä lähetyksissä, totta kai Ronsonia. Tässä on 3 kovaa Ronsonia tulossa, näitä ei aikaisemmin ollut tässä. Mutta Saint Eve, saatanan lähetti, näytti just olevan myynnissä 59€. Ja monta Huutonetissa oli siis semmoista, tiedätkö, että on jollain Hollantin kansilla tai Ruotsin kansilla, mutta me emme himmare hömmäreistä, me emme niitä hyllyä, me haluamme. Vain ja ainoastaan suomenkielisiä versioita tässä ohjelmassa. Ja mä tykkään siitä, hieno kansi, saatanan lähetti lukee tässä. Ja en kyllä muista mitä tässä leffassa kyllä tapahtuu, mutta Bronsoni on laaduntaa joka tapauksessa. Ja tää pitää ilmeisesti katsoa uudestaan, koska siinä näyttelee myös sitten myös Maximilian Schell näyttää olevan. Ja Jakulinen Bisset, joka juo aina toisten Bisset, ei vaiska. Harvinainen Warner Brosin julkaisu, joten 50. Ai, Ronson! Universal on julkaissut tän Charles Bronson rautaiset hermot. Tätä ei siis pidä sekoittaa teräshermoa. Mä aina naurattaa, että on rautaiset hermot ja teräshermo on siis 2 Bronsonin filmiä, mitkä nimet on samanlaiset. Tää oli semmonen, sijoittuko tää johonkin Ranskan sinne Rivieralle, tämmönen heist-tyylinen thrilleri, jonka ohjaa sitten James Bond, ensimmäisten James Bondien ohjaaja Terence Young. Ja tässä on vähän samanlaista touchia kyllä. Tää on vuodelta 70.
sitä 70, eli pari vuotta ton Bondin jälkeen sitten on tehty tää Ronson. Ja Ronson on kyllä nuoruuden vedossa tässä ja kova jätkä tässä. Mä en nyt ehkä välttämättä tästä kannesta niin tykkää, että tää on tällään vähän tyhmästi tuolla fotosopattu liekit tonne, mutta en mä tiedä, tavallaan se on ihan siisti kyllä. Ja meikäläinen on tän aikanaan löytänyt Tampereen elokuva-aitasta 9 € hintaan, sitten varmaan vienyt jotain VHS:ia vaihdossa ja ottanut Ronson. Kauppa, jota en kyllä kadu tänä päivänä käy enää. Kyllä mä sanoisin, että rautaset hermot on kovasti kysytty kyllä, ja tää on just tätä Bronsonin katalogin ehkä vähän harvemmin myynnissä näkyvää. En millään kyllä muista, mihin tää viimeksi päättyy. On tää ollut joskus videopörssissä kyllä tämä Ronsoni, mutta niin jos mä heitän tälle, että Ronsoni on 60-70, niin ei se varmaan nyt ihan kauheasti pieleen mene. Ja sitten tämä Ronsonien kraalin malja. Tietysti se oli pakko featurata tässä ohjelmassa, koska tämä on pirullinen koosto. Egmont Entertainmentin julkaisema ja Columbia Tristarin levittämä Euroopassa. Tästähän löytyy sitten se uudempi versio, missä lukee The Evil That Men Do, mutta muuten kansitaide on about samanlainen näitä myöten näitä asemointeja, miten nämä kuvat on sitten, ja tietysti levittäjän eri. Mutta kuitenkin, tämä on se harvinaisempi versio, ja mä oon nähnyt sitä Evil That Men Do-versiokin menevän niin kuin jollain 70. Ja kyllä mä voisin sanoa, ihan turvallisesti sanoa, että The Evil That Men Do on sen 100 hintaluokkaa. Tämä on monta kertaa ollut videopörssissä, mitä mä oon näitä kattellut näitä, niin se on aina ollut jotain sellainen, varsinkin näillä kansilla, niin 100 luokkaa kyllä, että siitä ei pääse mihinkään. Onhan tää kyllä niin kuin vähän tätä aika semmonen nihkeä elokuva siis sinänsä, että siis tässä on aika paljon tämmöstä sliisiä kyllä, että siis kidutusta ja tämmöstä niin kuin tosi epämiellyttävää tämmöstä niin kuin väkivaltaa. Ja sitten tietysti mun suosikkikohtaus se, missä Bronson vääntää sitä yhtä isoa äijää mulkusta niin, että se tipahtaa lattialle, kun Bronson on vitun kova jätkä. Repo Man! Heitetään tämmönen Repo Man. Tätä ei ole pitkään aikaan kyllä mun mielestä näkynyt myynnissä, mutta varmaan jotain 15-20 on, sillä tää on mennyt. Mutta mun on pakko tässä ohjelmassa kuitenkin näyttää teille, koska Repo Man on siisti filmi, Alex Coxin elokuva, ja missä näyttelee Emilio Estevez. Ja tässä on tässä hauskaa kasarihommaa ja tämmöstä vähän niinku tosi niinku Balls of the Balls crazyä hommaa, kun tää justiin tää Harry Dean Stanton ja Emilio Estevez, ne on niitä Repo, eli takavarikoijia, että ne takavarikoi autoja henkilöitä, jotka on velkaa rahaa, ja sit siellä yhdessä auton takaluukussa onkin jäänteet jostain avaruusoliosta, ja se säteily sit sulattaa ihmisen. Kaikkea tämmöistä kummallista tapahtuu tälle. Mutta just kun katsoin, että mitä tää on, millä tätä on myynnissä, niin oliko se 39 oli pyynti Suomi-kansilla, ja sitten on sitä pariakymppiä, 15 on näitä hollantikansia, himmarehymmäiden ruottalaista kanta. Mutta suomalaisista varmaan olisi ihan hyvä heittää niin kuin se parikymppiä varmaan semmonen hinta-arvio, niin mennään sillä jo. Ja sitten, oi juman kauta, pelon kasvot, tää oli semmonen leffa perskalle sentään, tätä etin kissojen ja koirien kanssa. Ja muistaakseni, siis tää on varmaan niin kuin yksi kalleimmista DVD:stä, mitä mä oon ikinä ostanut kyllä, että mitähän se olisi ollut? Olisiko se ollut joku 70-80, vai olisiko se ollut peräti yli 100, se en millään muista. Tää on ollut monta vuotta mun hyllyssä, tää Michael Powellin elokuva sitten Peeping Tom, eli pelon kasvot. Tämähän aikanaan herätti hirveästi ihmisissä kauhua ja shokeerausta, koska tää oli brittiläinen elokuva 59 vuodelta, mutta tää, 60. Tää on taas, tää on vähän niinku psykon kanssa tätä niinku uuden ajan tämmöstä niinku psykopaattikauhua. Siis semmoista, että niinku kauhu onkin, voikin olla tää niinku monsteri, eli tappaja voikin olla ihan niinku normaalin tuntunen äijä. Ja tässä se niinku kytkee niinku filmikameraan sitten, mikä se on se pisti, ja sit se niinku tuikkaa sillä niinku uhriaa, ja sit se haluaa niinku kuvata. Hän haluaa taltioida niinku mahdollisimman tarkasti sitten nämä pelon kasvot, eli sitten kun se viimeiset sekunnit sitten niinku tällä uhrilla ennen kuin se kuolee, niin se haluaa ne kuvata.
tää lopetti tän ohjaajauran, tää sai ihan vitusti haukkua aikanaan, mutta niin kun sittemmin tätä kyllä pidetään yhtenä elokuvataiteen klassikoista. Ja, ei tää nyt, mun mielestä Psyko on parempi filmi, jos näitä pitää verrata, mutta kuitenkin tää on mielenkiintoinen elokuva, mikä kannattaa katsoa. Mut tosiaan, niin, siis mitähän tälle voisi sanoa, niin kun siis... Tää oli vaikea löytää, sitten tää tuli jollain satasella myyntiin huutonetissä ja sitten olisiko se peräti viimeksi mennyt jollain 40, mutta niin ne hinnat aina menee tämmöstä aaltoliikettä, että en nyt vähän aikaa nähnyt pelon kasvoja, mutta olisiko se viimeksi ollut just joku 70, joten heitetään pelon kasvoille 70 ja semmonen hinta-arvio sitten, että kyllähän tää on kuitenkin klassikko ja tää on hieno julkaisu, tää Universal Studio Canal julkaisu kyllä. The Wicker Man, oi. Tästähän on just tulossa 4K Ultra HD Canal Plusalta. Mutta tässä on kans Studio Canal ja suomalainen Universalin julkaisema DVD-levy sitten hienosta elokuvasta. Robin Hardin brittiläisestä elokuvasta, joka tehtiin vuonna 1973. Ja missä näyttelee Christopher Lee ja sitten tää Edward Woodward ja sitten tietysti, ui mikä kuuma muija, Britt Ekland, ai saakeli. Siis tää on kaikin puolin aivan erinomainen elokuva, tää on loistava tämmönen mysteeritrilleri ja loppuratkaisua en mene spoilaamaan, mutta niinku siis varmasti niinku kaikki, tai siis se on yksi ikonisimmista loppuratkaisuista, mitä on ainakin tän aikakauden filmeistä kyllä ja aina muistetaan mainita. Hyvä tunnelma kautta linja ja sitten... Ei sitä kyllä ekalla kerralla kun kattelee, niin ei välttämättä osaa ehkä niin kuin tietää, että mihin se on menossa. Ellei tietysti ole spoilannut itteensä katselemaan kaiken maailman arvosteluja ja videoita. Ingrid Pitt oli myös tässä. Sen unohdin mainita tästä. Mutta niin kuin, tämä Universali, niin tämä on kans niin kuin, on aika usein ollut myynnissä, mutta tämä on semmoinen, mikä on aina tekee kauppansa niin kuin, siis niin kuin 5-60. 70 että kyllä tälle on kysyntää, huolimatta siitä, että tälle on tulossa se 4K Ultra HD. Ja onhan tää julkaistu vaikka kuinka monta kertaa DVD-llä, Blu-rayna ulkomailla sitten. Tässähän on se valitettava juttu, tästä on saatavilla niin kuin kunnollisena versiona ainoastaan tää lyhyt versio, että sitä on se on se 100 minuutin versio, mikä on pidennetty, niin sehän oli pitkään sillä, että se luultiin, että se on hukkunut kokonaan, koska kävi niin, että joo, tää leffa tehtiin ja sitten filmi, siis teatterit tai levittäjällis, että ei vittu, tää on perseestä, tää on ihan vitun pitkä, että sun pitää lyhentää tää niin kuin 80 minuuttia suurin piirtein. No, se lyhensi sitten tää ohjaaja ja sitten kävi niin, että aikaa kulu tällä ja sitten se filmivarasto, missä se pitkä versio oli, niin sitten joku oli, että jaa, hei, nää pitää heittää roskiin nämä filmikelat. Ja ilmeisesti sitten moottoritien niin sinne täytteeksi sitten haudattiin nämä filmikelat sitten niin asfaltin alle, murskattiin sinne julmasti. Ja sitten vasta niin kymmeniä vuosia myöhemmin vasta sitten niin kävi ilmi, että hei, tää on joskus lähetetty Roger Cormanille tää pitkä versio, niin kuin sillain niin kuin mikä niitä on yhden tuuman niitä videonauhoja, että se saa siitä katsoa ja päättää, että ottaako se sen levitykseen. Ja se on, että no vittu, en mä kyllä täältä ota levitykseen, että näin. Mutta sieltä se löytyy se videomasteri, eli huom, se on videomasteri, siitä ei saa niin hyvää printtiä enää kuin mitä olisi ollut se filmimasteri, joten niin kai se sitten on oltava, että ei enää näe parempana. Mut kuitenkin se on yleensä näissä ulkomaisissa julkaisuissa ekstroina. Tässä sitä ei ole tässä suomalaisessa DVD:ssä. Mutta mun täytyy sanoa, että tällaisenäänkin siis se theatrical cut, niin se on nimenomaan hyvä, kun se on niin timmiksi leikattu kyllä. Et siitä puuttuu paljon tätä niinku tämmöstä tän saaren, mysteerisen saaren näitä kelttiläisiä, mitä nämä uskonnon tyypit on, mitä se Christopher Lee johtaa niiden, heidän niiden rituaaleja sitten. Ne on ihan hyviä kohtauksia, mutta tällaisenään tää toimii helvetin hyvin ja se pitää otteessaan kyllä tiukasti. Ja tätä ei pidä sekoittaa siihen Nicolas Cagein siihen Not the Beast elokuvaan, kyllä se on aivan vitun paska. Mutta nyt sitten, ai, nyt alkaa kova nelikko, nyt alkaa meinaa äijää kaatua kun raatteen tiellä.
Oi oi, Jack Arnoldi perkele, mies joka kutistui. Aivan mahtava upea DVD-julkaisu kyllä. Mä oon aina, mä oon suuri fani tälle kannelle, tää, missä lukee mies joka kutistui. Ja tää on niinku tosi vähän kaikkea muuta tässä kannessa. Se on vaan toivon siisti mustavalkoinen tai tommonen kellertava kuva, missä se on tuikkaamassa sitten tota no, niin jättiläishämähäkkiä tolla jollain naulalla, kun se on. Mutta tässä elokuvassa tosiaan äijä on jollain veneellä purjehtimassa ja sitten on ydinkoe tehty ja sitten tulee radioaktiivinen pilvi ja se saa säteilyä päälle ja sitten se on tällä on iso otana. Sitten se menee lääkärille, mitä vittua täällä tapahtuu. Ihan fine olo on, mutta tuntuu siltä, että alkaa kutistua. Jostain syystä se radioaktiivinen säteily sit alkaa kutistaa tätä äijää pikkuhiljaa. Ja lopulta se on sitten vittu tämmönen Lego-ukon kokonen ja se aina vaan pienenee ja pienenee ja sit se tipahtaa sen talonsa kellariin. Ja sehän tulee kaikenlaista mielikuvituksellista sitten, että niin kun, tuolla ettei tulisi välttämättä ajatelleksi, että jos olisi noin satanan pieni vittu Lego-ukon kokonen, niin sitten sä joudut tappeleen niinku tommosia niinku hämähäkkejä vastaan ja kaikenlaista muuta. Niinku hyvin, oikein hyvin, hyvin tehty elokuva, kiehtova elokuva, mielenkiintoinen elokuva ja tota noin, yksi science fictionin klassikoista sitten, kyllä. Ja tämä on aikanaan mun mielestä tilannut ihan tuoreeltaan silloin, kun tää on julkaistu sitten, tai sitten on ostanut jostain. Tää on ollut vaikka iäti ajat mun hyllyssä kyllä tää mies, joka kutistui. Mutta on ihan varma, että tää menis nytten, niin kun, siis varmasti puhutaan lähemmäs satasen hinnasta sitten, koska en muista, että olisin koska olisin nähnyt tätä sitten huutonetissä. Ja jos on, niin se on varmasti ollut kallis hinta. Joten minä sanon mies, joka kutistui, niin sanotaan tälle 80. Suosittelen. Ja pysytään vielä Jack Arnoldissa, eli myös tämän herkkupalleron ohjasi Jack Arnold. Tää oli pari vuotta aikaisemmin tehty filmi. Oliko se tää 56, kun tää oli? 57, tämä on 53, tämä Vieraat ulkoavaruudesta, eli It Came From Outer Space. Yksi klassisimmista näitä 50-luvun näitä alien invaasio-elokuvia ja helkkari hauska filmi. Tämähän kuvattiin 3D:nä ja mulla löytyy kyllä se 3D Blu-raykin siinä sitten. Tätä mulla ei ole muuten minään muuna versiona, tätä Incredible Shrinking Mania, mutta joo. Tosi basic tämmönen alien invaasiofilmi, ja tai no basic mä tarkoitan sitä, että se on, tää on niinku periaatteessa loi niinku näitä tämmösiä niinku genren niinku konventioita ihan kokonaan, että niinku no varmaan useimmat ihmiset, jotka miettii 50-luvun science fiction elokuvia, niin jos on nähnyt niitä, niin tää on varmaan yksi niistä ensimmäistä, mikä tulee mieleen. Jack Arnold ohjasi myös sitten toi Creature from the Black Lagoon, joka on sitten, se ei ole harvinainen, sehän on julkaistu vaikka kuinka monta kertaa Suomessa DVD:nä ja Blu-rayna, koska tää Creature from the Black Lagoon, joka muuten myös kuvattiin 3D:nä ja löytyy myös muuten 3D Blu-rayna, niin sehän on vähän niinku mielletään tätä Universal Classic Monsters-sarjaa osana, niin sen takia se on julkaistu tosi monta kertaa. Mutta näitä kahta pahaa poikaa ei todellakaan ole julkaistu Suomessa sitten, kun näinä DVD-laitoksina. Nämä on helppo löytää, tiedätkö, englanninkielisiä kansilla tai himmärä kansilla, mutta helkkarin vaikeaa löytää suomenkielisellä tekstillä. Ja tässä on vielä yksi tätä sarjaa. Jack Arnold science fiction sarja, mikä on vaikea, helvetin vaikea löytää. Sitä mulla on jo viimeis, kun näin sen huutonetissä, niin luovutin huutamisen 140 kohdalla, kun se ajattelin, että no mulla on kyllä Blu-raykin hyllyssä, että se varmaan riittää mulle. Mutta se huuto oli kovaa, ja minä puhun nyt siitä Spider-elokuvasta, eli toi Tarantula-elokuva. Se on kovaa tavaraa. Se pitäisi vielä saada tämmöisenä suomalaisena DVD:nä. Onko se nimi vaan Tarantula tässä, mutta siis takakansiteksti pitäisi saada suomeksi kyllä. Ai ai, se olisi kyllä kovaa tavaraa kyllä ilman muuta. Mutta näillä mennään tässä ja Jack Arnoldi on nyt taputeltu DVD:nä sitten. Ja vielä tietysti pitää sanoa tällä hinta. Tästä taisin kans vielä maksaa helvetin paljon, niin kun, oliko se peräti yli 100. Mä varmaan olin 100. 120. Mä sanotaan 120 ja Vieraat ulkoavaruudesta. Sen verran
harvoin tätä kyllä liikkuu. Sitten vielä pari Ray Harryhauseni, eli Gulliverin matkat. Eli Gulliveri matkustaa sydämestä sitten tonne alapäähän. Ei vaiska. Tää on tätä Ray Harryhausen vähän ehkä vähemmän kiinnostavaa settiä. Kyllä tää Three Worlds of Gulliver, ihan saakelin lapsellinen elokuva. Siis tää on todellakin niinku ihan vauvoille tehty elokuva. Eli jätkä saapuu saarelle, missä kaikki on tämmösiä lilliputteja. Tää on vähän niinku käänteinen tähän. Mies, joka kutistui elokuvalle tällä. Ja tää on 60-luvun, tässä on ärsyttävää musiikkia, ärsyttäviä hahmoja tällä. Mutta tässä on Ray Harryhausen efektit kyllä, mitkä ei kyllä ole hänen parhaimmistoon, täytyy se kyllä myöntää, että lähinnä semmoista, että joku on helvetin iso, joku on helvetin pieni. Niin tää on kyllä aika lailla vaatimattomia filmejä sen filmografiassa. Mutta tämä ei ole kauhean vaatimaton hinnaltaan kyllä, koska tää on mennyt niinku, tiedätkö, Gulliveri. Gulliverestä on maksettu kyllä niinku hunajaa, että vaikkei tämä ei mene niinku kalliimpaan osastoon Ray Harryhauseni Egmont Entertainment -julkaisuista, mutta Gulliveri on kyllä mennyt kyllä, muistaakseni on mennyt 70-80, joten mun on pakko heittää Gulliverelle 80 euroa hinta. Ja sitten, oletteko te valmiina? Viimeinen tässä niin kuin kotimaisten harvinaisten esittelyssä, ja pakkohan se oli olla viimeisenä, koska niin kuin, tämä on ainakin semmoinen filmi, mikä minun hyllyssä on se, mikä on maksanut minun tietääkseni toisiksi eniten kuin mitä mistään DVD:stä on maksettu, ainakin sen verran aikaa, mitä minä olen tätä harvinaiset DVD- ja videopörssiohjelmaa tehnyt, ja todellakin tässä se on. Oi, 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 salaperäinen saari, vittu, oi, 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 oi. Ja tänä vuonna, herran vuonna 2023, jumalauta, tää on mennyt 600 eurolla huutonetissä. Kuulit oikein? 600 eurolla, ei eurosentillä, ei ruplalla, ei svenska himmarehymmäre kruunuilla, vaan 600 vittu eurolla perkele. Tää on ollut kovaa matskua kyllä, siis voi herran jestas. Tosin saattoi olla, että se mikä meni 620, no jotain semmoista, mitäs mä, joo 620 kirjoitin onneksi ylös tähän. Se taisi olla muoveissa oleva kappale, ja olisiko se 600 ollut, mutta kuitenkin pointti on se, että niin, vaikka siinä olisi kuinka muovit, niin siis nyt puhutaan ihan absoluuttisesti kalliimmista DVD-hinnoista, mitä on. Ainoastaan se Anatomie, se joku ihme saksalainen filmi, Egmontin julkaisu sekin, niin sehän meni, mitä se oli, 680, jotain crazy. Se on ainoa DVD, mikä mä tiedän, että on mennyt tehty kaupat kalliimmalla. Mutta toisin kuin Gulliveri, niin Salapeläinen saari on sitten taas paljon parempaa matskua Ray Harryhausen efekteiltä. Mysterious Island vuodelta 1961, ja tää oli vähän niinku Kapteeni Nemo-tyylinen seikkailu, että porukka lähtee sillä jollain sukellusveneellä sitten ja päätyy sitten tämmöiselle saarelle sitten, ja siellä on kaiken näköistä kummallista paskaa, kuten jättiläis näitä rapuja ja jättiläis tämmösiä kanannäköisiä juttuja ja sitten jättiläis ampiaisia. Tää on hauska creature feature ja tämmönen vanhan ajan seikkailufilmi. En mä tiedä, onko tää 600 euron arvoinen kuitenkaan sitten, you know, mutta niinku siis kyllä se on, kun pitää saada Egmontit hyllyyn, niin se on silloin taottava, kun on rauta kuumaa. Jep. Ai ja kyllä, siinä oli sitten tämä harvinaisten DVD:den ekskursio on käyty läpi. Enempää mulla ei ole varmaan kotimaista harvinaista hyllystä näyttää. Mutta totta kai siis niin kuin, en mä tiedä kaikesta kaikkea, en todellakaan. Että voi olla siis semmonen, mikä jonkun mielestä on tosi harvinainen, mikä saattaa munkin hyllyssä olla, mutta niin kuin, mä en ole vaan rekisteröinyt sitä. Eli kommenttia tulemaan. Mutta hei! Oi, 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 on taas luvassa vähän videopörssiä, eli siinä käydään läpi Huutonetin taas viime aikoina kalliimpia näitä kauppoja VHS, DVD ja Blu-ray -formaatissa, ja siellä sitten kannattaa enemmänkin kysellä näistä ja ehdottaa, mitä harkkareita mulla jäi näyttämättä, koska palaute on aina pelkästään positiivista ja näin on hauska kuulla teidän mielipiteitä ja myöskin ehdotelmia. Mutta kiitos, että jaksoit katsella harvinaisten DVD:den perkaamissession, ja toivottavasti oot nauttinut tästä sarjasta, ja nyt katso tästä seuraavaksi tämä video.
Kyllä. Minä suosittelen sitä. Oi, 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 oi.